Hui hitto mikä myrsky päällä, tosi kylmä, joten aikuisempaa lämmittävää äkkiä. Oma luottopaikka Helsingin kattojen yllä on Clarionista löytyvä Sky Bar, jossa on pitänyt lukemattomia palavereja sekä käynyt kirjoittamassa omia projekteja. Oivallinen paikka tuijotella kaukaisuuteen ja ihastella auringonlaskuja sekä tietysti myös niitä nousuja. Tänne pääsee kun painaa hissillä ylimpään kerrokseen, missä tunnelma on todella uniikki, kansainvälinen ja baarimestarit osaa vastata toiveisiin myös menun ulkopuolelta, kunhan kertoo mistä pitää tai mitä tekisi mieli. Niin kävi myös tänään. Halusin testaa pidempääkin jo mielessä pyörinyttä pork pie cocktailia, jossa on pekonirasvaa, mikä saa drinkkiä pehmennettyä, ja on muuten kuin klassikko old fashion. Otetaas huikka. Kyllä, viski pehmenee ja suuhun jää mukavan pekonirasvainen tuntu, mutta ei kuitenkaan sen makunen. Suosittelen viskin ystäviä varsinkin kokeilemaan tätä. Toisena ja ainakin toistaiseksi illan viimeisenä makuna kerroin baarimestarille toiveeni raikkaammasta ja kuohkeasta hedelmällisestä juomasta, mitä aina metsästän, koska tykkäsin Prasassa juoda toissa kesänä Bermuda Smash nimistä cocktailia, jota edelleen toivon takaisin listoille. Toive otettiin huomioon, drinkki valmistui, tuosta pilli pois ja pieni maistiainen. Ai ihana mikä täysosuma. Niin hyvä, mutta sitruksinen ja raikas, niin sanotusti baarimestarin omalla reseptillä tehty ja klassikko Tom Collins cocktailin historiaa kunnioittava juoma. Kirjaimellinen napakymppi. Tässä saunamiehen suositus visuaaliseen ympäristöön ja paikkasuositus käydä vaikka juomassa kaakao tai drinkki. Ja niin tietysti, jos joku Clarionissa näkee tämän, toi viimeinen drinkki ehdottomasti listalle. Hän oli täydellinen.